mä rakastan suomalaisia kirjastoja, koska ne on niin samanlaisia kuin me. Hiljaisia, ne on rauhallisia ja siinä hiljaisuudessa on semmoinen niin kuin lämmin vuorovaikutus, joka ei näy ulospäin ollenkaan. Siellä on Suomi oikeastaan pienoiskoossa, siellä niiden seinien sisällä. Kirjastossa on läsnä kaikki marginaalit, näkymättömyydet, kaikki tabut, ne on siellä. Musta on hauska ajatella, että nämä asiat on inspiroinut jotakin henkilöä niin paljon, että hän on halunnut tuoda ne kirjojen väliin. Että kaikki se, mitä ehkä nopeasti voidaan ajatella ikävänä tai pahana, onkin jotain niin hienoa, että se halutaan tallentaa ja jakaa muiden kanssa. Kirjasto-ovella ei ole minkäänlaisia semmoisia koodeja. Että sulla pitää olla tietty puku tai sun pitää olla työssä käyvä, sun pitää olla terve, sun pitäisi olla hyvässä asemassa. Jokainen voi kävellä siitä sisään ja sillä hetkellä me ollaan kaikki niinku niiden tarinoiden kuluttajia. Ja me kaikki myös niinku ollaan siellä oikeutetusti, koska meistä kaikista on siellä jonkunlaista tarinaa. Että se ei ole vaan se, että me saadaan tulla sen asian äärelle, vaan me ollaan niinku täysin osallisia, koska me ollaan mukana niissä kokoelmissa ja siinä aineistossa. Mun mielestä on jännää, että meillä on 5 miljoonaa ihmistä ja meillä on ties kuinka monta miljoonaa kirjaa ja tarinaa omalla kielellä siitä, mitä on asua täällä Suomessa.